Moikka kaikki! Tänään me kuvataan videota täällä. Ja jos mä huudan suomalaiset, tulkaa tänne. Oh no. Oh no. Mulla on armeija suomalaisia. Mulla on armeija. Apua! Täällä on koko... Vitsi, suomalaiset. Noniin. Ne on mun armeija. Ne on meidän johtajia. Mä oon teidän johtaja. Nyt te... Ei kun mä. No nyt kaikki mennään näyttämään juttuja. Joo. Bang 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 bang. Katsokaa tänne. Ota. 3, 2, 1 nyt. Menkää ottaa siitoksia. Katsokaa, mä syön nyt. Tässä on tää mun pussi. Mä otan vielä vähän. No. Tämäkin heitä muuten. Hei katsokaa. Ei joo, mitä te teette? Ei joo. Tehtiin vähän juttui. Mutta nyt me leikitään ekana simmästä leikkiä, että pysytkää siinä hetki. Älkää tulko tänne. Mutta tää tulee olemaan niin hauskaa. Tää tulee olemaan niin hauskaa, tyypit, ketkä katselee tätä videoa. Ota vielä. Suomalaiset. Haluatko kiitoksen? Suomalaiset Treehouseissa. Heitä tulee oikeesti. Puutalossa. Puutalo. Hei, nääkin vielä tuli, ottakaa. Jos on vielä odotellaan. Sieltä se tulee. On aikaa. No. Älä. Mitä vittu täällä? Onko ne suomalainen? Eikä suomalainen. Oletteko suomalainen? Jos oot suomalainen, Ei olla. Ei, me ollaan ruotsalaisia. Me ollaan ruotsalaisia. Jos sä oot suomalainen ja sä haluat tulla joina meidän videoihin, koodi on etana. Niin menen kauppaan ostaa nuudeliin. Nuudeliin. on myös etana GT. Ei kun koodi on etana 1. Tiedättekö paljon kuinka hyvin nää on nää siitokset? Hyviä. Mikä maku? Se on vähän normaali kiitosmakku. Se ei oo mikään takis. Kaikki suomalaiset. Se ei mikään takis. Suomalaiset, tulkaa tänne. Suomalaiset, tulkaa tänne. Kaikki suomalaiset tänne. Suomalaiset, tulkaa tänne. Kaikki painakaa infaktioni. Mulla on jo infaktioni. Ja Peikka. Tänne. Hei kaikkien pitää, kaikki tänne. Okei. Kaikki nyt tänne, kaikki tänne. Älä. Tuoki ekana tänne, meillä on nyt kiire. Mä tiedän, kaikkien pitää leftaa, yhden pitää jäädä laittaa tänne infektioon, sit se vaihtuu ja sitten kaikki tulee takaisin. Ei. Me johdetaan koodin etana 1, 2. Ja infaktion. Ja infaktion. Kaikki infaktion. Nopee. Moro. Ekana infaktion, ekana 1, 2 ja sitten infaktion. Mulla on infektion. Joo, lähetään. Joina sitten. Mä joinaan. Joo, se lupaa joinaamme. Joo, tämmönen. No niin, nyt me pelataan infaktioni. Ja mä en tiedä, onks nää edes vielä tullut. Täällä on 2 pelaajaa. Minä ja mun kaveri. No niin. Kohta tulee vielä 4, soita. Arvatkaa mitä suomalaiset. Mä tuon ottaa teet kiinni kaikki. Okei. Eka suomalainen on tän kerran, se ottaa kiinni kaikki. Oh. No, ei vittu. Voi. Me voidaan myös pelata tänään minipelejä ja piilosta. Joo, vesi jäi. Yksi jäi. Niin, mun pitää lähteä Mut ekana pelataan nytten hippaa. Munkin pitää lähteä Tädistä me ottaa tästä tubettajan kiinni. Äijä, tää on ihan sika hyvä pelaa. Mä oon ihan sika huono kuitenkin. Oot sä aika hyvä. No mä sain pari tyyppiä kiinni. Pari tyyppiä, joo.
ohen kiinni. Sen mä saan helposti. Ketä ottaa tubettajan kiinni, siis minut? Minä. Ah, sinä. Ainakaan. Et oo. Joo, et ainakaan ota mua kiinni, jos seuraat mua. No, en mä saamassa kiinni. Joo, mä teen vikku. Äijä! Tämähän toinen täällä on YouTubettaja. Mikit ihan oikeesti. Toi on toinen YouTubettaja, mut se ei osaa silleen... Se ei vielä ymmärrä, miten kuvataan Gorilla Tag-videoita. Mä voin joskus auttaa sitä, miten kuvataan. Se voi laittaa valmiiksi. Osaatko kaikki laittaa sen videon ainakin? Mä osaan laittaa videon, se on ihan helppoa. Mä oon tehnyt ton Rec Room videon mun vanhalla käyttäjällä. Oi, vitsi, mä oon huonossa tilanteessa. Entäs jos mä juketan teidät molemmat? Hän menee jumiin vähän. Ei! Tää on viimeinen. Etano, kato. Joo, mä oon nähnyt tosta. Ja mä opetin tota tyyppiä, ketä Vuorannassa. Mä aika hyvä opettaja. Ottakaa hän kiinni. No. Ottakaa kiinni. Hei, ootte nähdä mun outfitin? Mä en ihan kantaa. Nyt ei vielä pysty. Tän jälkeen. Mun outfitin tässä kohdilla. Mä annan vähän armoa tälle. Mun outfit kohdilla täkissä. No mä oon ihan sika. Mä saan tää. Mä annan tälle armoa, koska mä opetin tätä. Niin sä pesee hampaa. Bing, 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 bing. Kitara, ding. Bingin Se on... Saaks mennä